Ja näin lähtee kamppailu liikkeelle. Haka FC Lahti. Tiedon Markkanen tänään ei ole avauskokoonpanossa, joten jos Haka rankkarin saa, niin mielenkiintoista nähdä, kuka sen sitten ampuu. Mutta ei lähdetä tässä rankkareita jakamaan vielä. Nyt lähdetään jakamaan FC Lahdelle vastahyökkäyspaikkaa, ja se on hyvännäköinen paikka. Nyt tulee Jasinase Nuun, pelaa Vahid Hambolle. Hambo nokakkain Tonnenderin kanssa, ja Hambon sijoitus menee etunurkasta ohi. Mainio vastahyökkäys FC Lahdelta, ja kertoo puolestaan sitten Hakan puolustamisesta tilanteen vaihdossa, kun oma kulmapotku kääntyy läpiajoksi noin 15 sekunnissa vastustajan eduksi. Mainiosti lähtee FC Lahti tuosta omaa hyökkäykseensä. Vahid Hambo pääsee Tonnenderin kanssa nokakkain. Tonnender on hyvin. Sieltä lähtee keskitys. Tonnender jää viivalleen siinä ja puskemaan pääsee Mikko Viitikko. Toinen FC Lahden toppareista, mutta ei saa painettua puskua riman alle. Malundama eteenpäin Keita. Anton Popovic. Sitten menee sekoiluksi Hakan puolustukselle. Asenun pääsee tekemään tämän ottelun avausmaalin. Kyllä siinä Hakaa rokotetaan jälleen siitä, mistä on rokotettu jo monesti tällä kaudella, eli henkilökohtaisista virheistä. Huolimatonta pelaamista puolustussuunnassa. Jasin Asenun pääsee nousemaan tekopaikkaan ja tällä pallo varmasti Hakan maalin takanurkkaan. Näin FC Lahti johtaa tätä kamppailua lukemin 1-0. Siinä sekoilevat Anton Popovic, Johannes Kytilä ja Joona Säkkinen. Popovic siinä ehkä päätähtenä tässä sekoilussa. Jasin Asenun ei anna kyllä mitään mahdollisuutta Jakob Tonnenderille tuossa tilanteessa. Sukkasillaan pelaa Haka puolustus ja keskikenttä tuossa. Tonnender pysyy aika lähellä omaa maaliviivaa. Zekiri pelaa Kuninkaalle. Kuninkaan laukaus. Se menee takanurkasta ohi ja Tonnender pikkuisen käsiään siellä levittelee. Keitan keskitys. Se tulee Timi Lahteen päin ja Lahti hoitaa tuon kokemuksellaan rauhallisesti. Tuusberg, Popovic pääsee vetopaikkaan. Nyt olisi paikka kuitata tuo äskeinen muka. Onko siinä käsivirhe? Kyllä siinä on, mutta sitä ennen Hakapelaaja on rikkonut. Ja näin peli jatkuu FC Lahden vapaa potkulla. Kyllä siinä nähdäkseni FC Lahden toppari kädellään palloon koskee. Timi Lahti huitaisee tuossa palloa kädellään, mutta sitä ennen Hakan pelaajista Salomo Ojala on Lahtea rikkonut. Ja näin FC Lahti tuosta Kuninkaan vasurilla tätä vaparia viedään ja se tulee sinne takanurkkaa kohti. Ehkä jopa vetopaikasta katsottuna etunurkkaa kohti, mutta Tonnander hyvinkin helposti tuon pallon itselleen nappaa. Ei ole vaikeuksia. Saako syötön perille? Vähän tuurilla saa. Popovic. Ojala. Ojalalta jää kääntö vähän heikoksi, mutta se tulee Keitalle. Norjalainen pelaa keskustaan. Ja sitten on Ojala boksissa. Tuleeko tuosta paitsi liputus? Pallo on verkossa. Ja lippu nousi ensin. Ja nyt lähtee Jani Laaksonen kysymään sitten Risto Monolalta, että mikä on homman nimi. Salomo Ojala joka tapauksessa maalin tekijänä. Ja jos tämä maali hyväksytään, niin iso apina putoaa Salomo Ojala harteilta. Viime kaudella ykkösessä 23 osumaa. Tänään 11 veikkausliigaottelu tällä kaudella Salomo Ojalalla. Ja maalitili vielä avaamatta, mutta aukeaako se nyt? Tässä nähdään tilanne uudestaan. Jani Laaksonen vilkaisee kelloa ja kyllä tässä taitaa ottelun ensimmäinen jakso olla paketissa. Niin se myös on. Joona Tiainen ei maalipotkua koskaan kentälle lähetä, vaan tämän ottelun ensimmäinen jakso päättyy. Se päättyy lukemissa 1-1. Täällä käydään penkki läpi tämän vapaapotkun jälkeen. Popovicita antamassa keskitys tulee kohti etunurkka ja hyvä liippi tulee takanurkkaa kohti, mutta se ei verkkoon päädy ja Jacob Pushun ensimmäinen veikkausliigamaali, se jää vielä itseään odottelemaan Hakan penkillä. Mikko Kuningas pyrkii tekopaikkaan Hakan boksiin ja pääsee siinä vielä palloonkin. Maalipotkulla lopulta jatketaan. Sitten menee pikkuisen tuuppimiseksi Henri Malundama ja Mikko Kuningas siellä keskenään kuumana käyvät. Joona Säkkinen menee myös Jani Laaksosen juttusille. Siinä Kuningas ja Malundama sinne otetaan sitten Laaksosen puhutteluun. Kuningasta pikkuisen jo hymyilyttää ja Malundaman kanssa herrat siinä sitten
kättä päälle iskevät tuon kaksinkamppailun jäljiltä. Kytilän kainalossa siellä kuninkaan käsi oli ja Henri Malun daama oli sitä mieltä, että siinä kuningas pikkuisen kaatumistaan mehustaa. Nää sai toi käydäkin ja sitten tarjoilee Hakan puolustuspaikkaa uudemman kerran Jasin Asenunille, mutta nyt ei Asenun pysty rokottamaan. On kyllä aikamoista sekoilua Hakan alakerrassa jälleen kerran. Ei saa Lahti kuitenkaan käytettyä tuota tonttia hyväkseen. Tässä vielä uudestaan tuo äskeinen sekoilu. Häkkinen yrittää pudottaa takaisin Tonnanderille lyhyen. Kubronen nousee laittaa. Yrittää hakeutua keskityspaikalle. Löytää Kinnen tontin. Hambo pomputtelee palloa paremmille paikoille. Sitten kuninkaan laukaus. Se jää kuitenkin voimattomaksi. Eikä tuota Jakob Tonnanderille sen enempää hankaluuksia. Otettiin ja se oli sellaisenaan tärkeä Hakalle, niin varsinkin kotonaan tai niin kauan kuin Tainio valmentajana on, niin Haka pyrkii pelaamaan kyllä pallollisesti viihdyttävää peliä. Sitten Tainio hakee takanurkkaa. Joona Tiainen on kuitenkin tarkkana ja venyttää tuosta itsensä tielle. Hakan toinen kulmapotku tähän kamppailuun. Teemu Tainio on sanonut, että ainakin jossain pojasta on polvi parantunut ja laukausmaksimuksella on isänsä parempi. Nähdään kumpi näistä herroista laukaisuvastuun ottaa. Kyllä se on Jasin Asenun ja pistää sinne ylänurkkaa kohti. Jakob Tönnander on kuitenkin paikalla. Ja blokkaa tuon niin, että FC Lahti saa siitä toisen kulmapotkun tähän otteluun. Eero Markkanen ja Antto Hilska ovat tulossa kentälle. Mahdollisesti jo seuraavalla katkolla. Kuningas. Kuningas pallo laitaan Asenun. Asenun jatkaa eteenpäin. Arkivuo. Arkivuo pääsee keskittämään. Tonnander nyrkkeenee väliin. Pallo boksin ulkopuolelle. Kubron. Vasuri vapaaksi. Laukaus lähtee ja se on verkossa. Herran jestas, minkä kunin Jean-Christophe Kubron iskee. Näyttää siinä, että lähdetäänpä kannattajien eteen tuulettamaan. Lähes ilman vauhtia Jean-Christophe Kubron pistää vasurillaan tuosta vedon liikkeelle. Tonnander ei siihen ylety ja Lahti johtaa nyt tätä kamppailua 2-1. Ja nyt saadaan sitten oikein kunnon laukaus tähän. Olipahan pommi. Tuota kelpaa kelailla kyllä sitten hidastettuna ja uusintana ja ties mitä. Kunhan on juhlat saatu tästä juhlittua ensin lahtelaisten kesken. Saa seinän siinä Zegiristä. Popovic. Muodon ulkopuolella Haka pystyy pyörittämään, mutta saako näitä tekopaikkoja? Saman tien kun pääsen sanomasta, niin siihen pelataan Chidille pallo ja Chidi pääsee ampumaan. Ininfu. Asenun. Asenun lähtee kohti keskusta. Pystyy pelaamaan pystysyötön Zekiri. Sitten Hambo. Hambo ei tuossa ollut paitsi jossa Hambon yritys ja kulmalipulta taidetaan jatkaa. Näin näyttää Jani Laaksonen. Tehtaan kentällä ollaan vahvasti sitä mieltä yleisön osalta, että tuo olisi pitänyt olla maalipotku. Tästä pystytään tekemään tulkintoja sitten omalta osaltamme. No ihan päivän se pelaaja, mutta käteensä pallon otti kuitenkin kaatuessaan. Popovic pallon takana ja nostaa sen boksiin. Hilska sinne yrittää. Pallo jää pomppimaan sitten Häkkinen ja nyt se on verkossa. Antto Hilskasen sieltä verkkoon sutiin ja tilanne on 2-2. Ja Eero Markkanen käy pystypainia siellä pallosta sitten Lahden Emeli Virran kanssa. Haka haluaa pallon nopeasti keskiympyrää ja hakea sitä voittomaalia tästä. Antto Hilska iskee kauden avaus osumansa Veikkausliigan puitteissa. 10. Veikkausliigamaali koko Hilskan uralla ja tänään tämän Veikkausliigakauden ensimmäinen osuma. Komean hässäkään Haka sinne boksiin saa. Viitikosta pallo kimpoaa, sitten Häkkinen jatkaa sen eteenpäin ja Hilska sutii sen verkkoon. Paitsio tuo ei ole missään nimessä. Että onko Johannes Kytilä tuolla paitsioasemassa hääräämässä selällään tai katsottiinko sitä Janne Määttäsen tulkintaa avustavan erotuomarin vinkkelistä. Mikä se ikinä olikaan, niin Hakan tasoitusmaali tuosta hyväksyttiin ja lukemat nyt 2-2. Nyt pelaa sitten FC Lahti, kyllä aikamoista. Upporikasta ja rutiköyhää alakerrassa. Tino Purme pääsee tuohon syöttöön väliin ja pallo käy jo tolpassa. Popovic. Sellainen henki tässä pelissä nyt on, että vaikka vain ne 4 minuuttia on jäljellä ottelun varsinaista peliaikaa. Lahden keskitys. Se tulee sinne boksiin. Viitikko lähtee laukomaan ja Jakob Tonnander ottaa sitten Game Saverin ja pitää Hakan ainakin pisteen syrjässä kiinni.
Jakob Donnander, häntä ei tämän päivän maaleista juurikaan syyttää voi. Joku voisi kysellä siinä ensimmäisessä maalissa vastaan tuloa pikkuisen pidemmälle omalta alueelta. Mutta kätensä Donnander siinäkin sai tuohon. Tämä tilanne, Popovic puskee pallon kohti keskiympyrää. Markkanen vastaan Eninful. Markkanen pallon päässä ja nyt on Timi Lahdelta sitten tärkeä katko tuohon. Kyllä tämä ottelu tasapeliin päättyy. Lahti johti ottelua kahdesti, mutta Haka kuittasi ne johdot myös kahdesti. Ja 2-2 lukemat tässä loppujen lopuksi sitten taululle jää.